joita isoisä ei tiedä, niin että onnea tarvitaan. Sinähän et ole nähnyt sitä. Kultakala tulee tietyissä olosuhteissa, ja se tapahtuu annetaan. En ymmärrä. Tähän Mitä aurinkoinen iltapäivä sateen jälkeen. se kaventaa mahdollisuuksia. Järvenpintaissa edes kaveilla No voi. on näitä ryhtiä, joita isoisä ei tiedä, niin että onnea tarvitaan, että jokainen näkisi. Sinähän et ole nähnyt sitä. Kultakala tulee esiin tietyissä olosuhteissa, ja se tapahtuu annetaan. En ymmärrä. Kultakalalle ainoastaan loppumisesta. Tähän aikaan Mitä aurinkoinen iltapäivä sateen jälkeen. se kaventaa mahdollisuuksia. Ja pitää olla tyyni. Järvenpintaissa edes kareilla No voi. on eräitä muita, joita isoisä ei tiedä, niin että Kaventaa mahdollisuuksia. ja pitää olla tyyni. Järvenpintaissa edes kareilla on eräitä muita, joita isoisä ei tiedä, niin että onnea tarvitaan. Sinähän et ole nähnyt sitä. Kultakala tulee esiin vain tietyissä olosuhteissa, ja se tapahtuu annetaan. En ymmärrä. Kultakala voi nähdä ainoastaan loppumisesta. Tähän aikaan Aurinkoinen iltapäivä sateen jälkeen. se kaventaa mahdollisuuksia. Ja pitää olla tyyni. Järvenpintaissa edes kareilla, No voi. joita isoisä ei tiedä, niin että onnea tarvitaan. Äiti näki kultakasta. Sinähän et ole nähnyt sitä. Minä olen kasvitieteilijä. Kultakalaa tulee esiin vain tietyissä olosuhteissa, ja se tapahtuu annetaan. En ymmärrä. Kultakala voi nähdä Tähän aikaan aurinkoinen iltapäivä sateen jälkeen. se kaventaa mahdollisuuksia. Ja pitää olla tyyni. Järvenpintaissa edes kareilla, No voi. joita isoisä ei tiedä, niin että onnea tarvitaan. Järvenpintaissa edes kareilla, No voi. joita isoisä ei tiedä, niin että onnea tarvitaan. Kultakalan näkisi. Äiti Sinähän et ole nähnyt sitä. kultakala tulee esiin vain tietyissä olosuhteissa, ja se tapahtuu annetaan. En ymmärrä. Kultakala Tähän aikaan aurinkoinen iltapäivä sateen jälkeen. se kaventaa mahdollisuuksia. Järvenpintaissa edes kareilla, No voi. muitakin kareilla, No voi. on näitä muitakin, joita isoisä ei tiedä, niin että onnea tarvitaan, että kultakalan näkisi. Sinähän et ole nähnyt mahdollisuuksia. Pitää olla tyyni. Järvenpintaissa edes kareilla, No voi. on näitä muitakin, joita isoisä ei tiedä, niin että onnea tarvitaan, että kultakalan näkisi. Äiti kultakala. No, minä olen kasvitieteilijä. Kultakala tulee esiin vain tietyissä olosuhteissa, ja se tapahtuu annetaan. En ymmärrä. Kassa. Kultakala voi nähdä ainoastaan loppukesästä. Kultakala voi nähdä ainoastaan loppukesästä. Tähän aikaan Aurinkoinen iltapäivä sateen jälkeen. se kaventaa mahdollisuuksia. Järvenpintaissa Se kaventaa mahdollisuuksia. pitää olla tyyni. Järvenpintaissa edes kareilla, No voi. on näitä joita isoisä ei tiedä, niin että onnea tarvitaan, että kultakalan näkisi. Äiti ruuasta.
Sinähän et ole nähnyt sitä. Kultakala tulee esiin vain tietyissä olosuhteissa, ja se tapahtuu harvoin. En ymmärrä. Tässä kultakalan voi nähdä ainoastaan kesällä. Pitää aurikoida iltapäivä sateen jälkeen. Se kaventaa mahdollisuuksia. Ja pitää tyyppi. Järven pintaissa kareilla on muitakin ehtoja, joita isoisä ei tiedä. Niin että onnea tarvitaan kultakalan näkemistä. Äiti näki kultakalan. Sinähän et ole nähnyt sitä. Kultakala tulee esiin vain tietyissä olosuhteissa, ja se tapahtuu harvoin. En ymmärrä. Kultakala voi nähdä ainoastaan Tähän pitää aurikoida iltapäivä. se kaventaa mahdollisuuksia. Ja pitää tyyppi. Järvenpintaisia edes kareilla. No voi. On näitä muitakin, joita isoisä ei tiedä. Niin että onnea tarvitaan, jota kultakalan näkisi. Sinähän et ole nähnyt sitä. Kultakala tulee esiin vain tietyissä olosuhteissa, ja se tapahtuu harvoin. En ymmärrä. Kultakala voi nähdä ainoastaan kesästä. Tähän aikaan. Ja pitää olla tyyppi. Järvenpintaissa edes kareilla. No voi. On näitä muitakin ehtoja, joita isoisä ei tiedä. Niin että onnea tarvitaan, jota kultakalan näkisi. Äiti kuulemma näki kultakalan. Sinähän et ole nähnyt. Kultakala tulee esiin vain ja se tapahtuu harvoin. En ymmärrä. Tässä kultakala voi nähdä ainoastaan loppukesässä. Tähän aikaan. Aurikoiden iltapäivä sateella. Se kaventaa mahdollisuuksia. Täällä tyyppi. Järvenpintaissa edes kareilla. No voi. Joita isoisä ei tiedä. Niin että onnea tarvitaan, jota kultakalan näkisi. Äiti näki kultakalan. Sinähän et ole nähnyt sitä. Kultakala tulee esiin tietyissä olosuhteissa, ja se tapahtuu harvoin. En ymmärrä. Kultakala voi nähdä ainoastaan loppukesästä. Tähän aikaan. Aurikoiden iltapäivä sateen jälkeen. Se kaventaa mahdollisuuksia. Ja pitää olla tyyppi. Järvenpintaissa edes kareilla. No voi. On näitä muitakin ehtoja, joita isoisä ei tiedä. Niin että onnea tarvitaan, jota kultakalan näkisi. Sinähän et ole nähnyt. Kultakala tulee esiin tietyissä olosuhteissa, ja se tapahtuu harvoin. En ymmärrä. Kultakala voi nähdä ainoastaan loppukesässä. Tähän aikaan. Aurikoiden iltapäivä sateen jälkeen. Se kaventaa mahdollisuuksia. Tyyppi. Järvenpintaissa edes kareilla. No voi. Näitä muitakin ehtoja, joita isoisä ei tiedä. Niin että onnea tarvitaan, kultakalan näkisi. Äiti Sinähän et ole nähnyt. kultakala tulee esiin vain tietyissä olosuhteissa, ja se tapahtuu harvoin. En ymmärrä. Kultakala voi nähdä ainoastaan loppukesästä. Tähän aikaan. Täällä aurikoiden iltapäivä sateen jälkeen. Se kaventaa mahdollisuuksia.